nyt. Osa neljä, eli tässä oli hyvät tällaiset tavoitteet, mutta siinä vaiheessa, kun teidät on valittu valtuutetuksi, niin millä konkreettisella teolla teette näitä asioita eteen, tai nimenomaan tämän koulutuspuolen niiden kehittämistä? Ossi, ole hyvä. Okei, hyvin yksinkertaisesti. Siinä vaiheessa, kun Helsingin kaupungilla tullaan tekemään opetuspoliittisia päätöksiä, niin siinä vaiheessa niistä täytyy ottaa tähän huomioon, että lisenssi täytyy olla vapaa. Itse pitäisin Creative Commons share alaika attribution ja CC ja se vielä vielä paremmin myönnä lisenssi. Espoo ja Helsinki totta kai on isoja kuntia, jotka on isoja esimerkiksi oppikirjojen kuluttajia. Ja vähän samalla tavalla kuin me saatiin luomumaita teollisiin pakkauksiin Espoossa, kun lähdettiin eräs nimeltä mainitsematta puolue ajoi sen läpi, että Espoon koulussa käytetään luomumaitoa, niin vaikka sanottiin, että ei sitä saa teollisuuspakkauksessa, kun Espoo ilmoitti, että halutaan tätä, niin paljon, että totta kai me nyt Espoon kuuluiselle kaupungille tehdään vaikka oma erikoiserä. Ja samalla tavalla Espoo, Vantaa, ehkä muutamat muutkin suuret kunnat voisi yhdessä päättää, että edellytetään, että esimerkiksi oppikirjat on saatavissa sähköisenä. Että muuten ei tilauksia tule. Ja käyttää sitä markkinavoimaa, asiakkaan valtaa niillä markkinoilla. Tiedän, että se vaatii niin kuin vähän vääntöä ja kovaa raamaa niissä neuvotteluissa. Kyllä mä luulen, että se sitä kautta lähtee siellä helpoiten, kaikkein keveimmin. Ja sitä edellyttäisi myös sitä, että se käytettävä kirja on standardoitu. Voidaan tarjota kilpailevia sisältöjä. Ja okei, tämä ei ole vielä niin kuin avointa sisältöä, mutta silloin ainakin oppilaat joutuisi maksamaan pelkästään siitä sisällöstä, eikä siitä palasesta kuollutta puuta ja raahaamaan sitä pitkin tuolla niin kuin talvisia jalkakäytäviä. Mahtavaa. Mä itse olen hyvin samalla linjalla, että tehdään vaan kaupunginvaltuustossa sellainen päätös Helsingistä, puhun nyt Espoosta ja Vantaasta tai niinkään, että tehdään päätös, että kaikki opetuksessa käytetty materiaali, joka on siis vaikka vasten sitä kyseistä opetustyötä varten tehty esimerkiksi peruskoulun historian tunnille, jos on valmisteltu luento kalvo, niin sitten se jaetaan Creative Commonsin itse tarkasta lisenssistä. Voidaan kysyä, mutta mielestäni nimeä ei kaupallinen saattaisi toimia ihan hyvin, koska silloin tavallaan jää sille tekijälle, opettajalle jää ne oikeudet käyttää sitä kaupallisesti halutessaan. Kukaan muu ei voi sen tietyn ajan sisällä kilpailla hänen kanssaan siitä, mutta silloin voidaan silti säilyttää nämä oikeudet sillä opettajalla. Et silloin ei ole tämmöistä ongelmaa, että me jouduttaisiin ikään kuin väkisin ottamaan ne oikeudet pois tältä opettajalta. Se on hyvin paljon helpompi niin kuin ajaa läpi kuin se, että me vaan vaaditaan, että mitään ette saa pitää. Osa näistä koulukirjojen tai päätökset siitä, että mitä koulukirjoja käytetään tai milloin pitää ostaa uusi ja niin edelleen, niin osa niistä päätöksistä tai säädöksistä saattaa tulla opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Ja pelkästään kuntatasolla, mä en tiedä voiko näitä ihan täysin mullistaa, mutta aika pitkälle voidaan päästä siitä riippumatta. Okei, no tässä mentiin tälle Helsinki-Espoo taas. Kuntapolitiikassa käyttöön. Tämä on niin kuin, me tiedetään vielä, että tämä on niin kuin erittäin haastava homma, että pitkälti nämä tekijänoikeusasiat on ikään kuin kohtasuorassa tätä kuntapolitiikkaa. No, hyvin pitkälti lainsäädäntötason juttuja. Tämä Jyrkin nostama esimerkki näistä lukiokirjoista, koulukirjoista, se voisi olla hyvä sellainen niin kuin yksi ensimmäinen konkreettinen askel ja tavallaan niin kuin, mun mielestä se voisi olla, siitä pitää vaan miettiä, että tavallaan, että jos edellytetään sitä sähköistä muotoa, niin tarkoittaako se sitä, että se on joku PDF, joka on skannattu sellaisella keskikertaisella menetelmällä vai olisiko se jotain, joka olisi enemmän jo tavallaan siihen opi-wiki-muotoon niin kuin menevä homma, että tavallaan, että siinä niin kuin mun mielestä pitäisi, että jos lähdetään tekemään jotain, niin se olisi hyvä, että se olisi pidemmällä tähtäimellä tavoitteellista ja se ensimmäinen askel, mikä tehdään, niin ikään kuin veisi meitä siihen oikeaan suuntaan kohti sitä,
sellaista, niin kuin, jos valitaan, että se opiviikin nyt olisi sellainen niin kuin, ikään kuin grand goal, niin sitten tavallaan semmoinen ensimmäinen steppi, mikä me tehdään, niin se olisi hyvä, että tavallaan että se tukisi sitä niin kuin matkaa sinne, kohti sitä niin tavoitetta. Se PDF-hän hoituu ihan vaan sitä, että sehän on osa sitä painoprosessia. Että se on täysin triviaali tuottaa sitten lähdemateriaalista se PDF, että sillä ei ole mitään teknisiä esteitä. Ei ole, mutta halullisia esteitä siitä, että tavallaan, että kuinka laadukas se ikään kuin, että millä tavalla saadaan ne niin kuin kustantajat ja tekijät mukaan siihen, että tavallaan että ei välttämättä ymmärrä tätä meidän niin kuin, jalla. Sille voi asettaa tekniset. Siinä markkinoilla justiinsa on kuluttajia, nyt me puhutaan näin kuluttajan näkökulmasta ja sitten näitä toisia osapuolia. Toisia näkökulmia. Tässä kohtaa tämä ei ole knoppikysymys, vaan kurvasti tavallaan oikeasti tiedä, että osaatko sanoa suoraan, että kuinka paljon Helsinki tai Espoo käyttää vuodessa niin oppikirjoihin rahaa? En osaa sanoa. Pikkurahan se ei ole. Ei, koska meikin vaan tässä sen verran, jos lähtee itsekin vähän spekuloimaan, niin yksihän tietysti se, että jos laskee yhteensä, mitä just Helsinki ja Espoo Vantaa pelkästään käyttää vuodessa oppikirjoihin, niin olisiko järkevää, että nämä rahat sen sijaan, että osataan kustantaa ne kirjat, niin jopa tässä tämän materiaalin valmistaminen niin, että annettaisiin etukäteen spekseinä, että kuka tahansa voi osallistua kilpailuun, mutta lopputulos julkaistaan tiettyjen kriteerien piirissä, joista yksi on se, että sieltä tulee A, originaali materiaali, B, no, eri kohdallisuudensoitu. Mä uskon, että Helsinki käyttää tuskin ehkä miljoonaa, mutta satoja tuhansia euroja pelkästään peruskoulun oppikirjoja. Niitä jonkun verran kyllä kierrätetään. Ainakin silloin, kun minä olen lapsi, niin kierrätetään. Oletko itse arvioinut sitä määrää, kuinka paljon oppikirjoihin menee? Mutta se paljon mielenkiintoisempi kysymys tässä itse on se, että kun tämä OpenWiki tehdään, niin pitääkö se tehdä open source? Wiki-ajatukseen kuuluisi se, että siis sehän ei olisi sellainen, että pakotettaisiin kaikki, vaan se lähtisi siitä tuolta alusta, jossa ensiksi niin sanotusti, miten sanotaan, alliance of the willing, coalition of the willing, sinne laittaa omiaan ja siitä se lähtee vähän niin kuin Wikipedia aikanaan kasvamaan. Sitten sen jälkeen, kun huomataan, että se toimii, niin sitten voidaan niin kuin ruveta suosittelemaan, että miksi ihmeessä te edelleen toimitte tuolla tavalla, kun fiksumpikin on olemassa. Tämä on yllättänyt mutta että tämä 10 vuotta on mennyt, eikä sitä ole vielä niin kuin, tavallaan syntynyt itsestään. Mutta mä en usko siihen, että esimerkiksi nyt joku opetusministeriö luo jonnekin erityisen palvelun ja kuluttaa sen perustamiseen 2 miljoonaa ja sitten ihmetellään, että missä ne opettajat viihtyy. Siis onko tämä niinku semmoinen homma, että voisi vaan niinku mennä ja tehdä, ettei se tarvitakaan niinku sitä isoa Sitran rahoittamaa 5 vuoden suunnitelmaa? Ei, ainakaan kun jossain vähän palvelitilaa. Tämä oli haaste nörteille. Oliko tässä yleiskysymys? Joo, niin. Just tästä sähköisistä kirjoista, että just se, että sen sijaan, että joku lukio-opiskelija maksaa 20 euroa siitä, että saa kolmatta puuta sinne reppuun, niin että se, että maksaa 20 euroa PDF:stä, joka on sitten tietysti vahvasti suojattu ja sitten niin kuin siis sehän on yksi Suomen digitaalisten kirjojen markkinoiden, kirjallisuuden markkinoiden kummallisuuksia, että meillä maksaa enemmän sähköiset kirjat kuin paperikirjat, että vaikka kustannukset sen fyysisen kappaleen tuottamiseen ja jakeluun on niin kuin olemattomat verrattuna paperikirjoihin. Tämä on, sanotaanko, markkinoiden lastentauteja, että ei vielä markkinat toimi sähköisen kirjan osalta Suomessa. Eikö tässä, niin kun, jos mä korjaan, olisi mua väärässä, mutta eikö tämä ole sillä tavalla, että jos se paperista kirjoista tämä maksaa vähemmän arvonlisäveroa? Sekin. Se on mukaan ihan älytöntä, mutta kyllä tässä joku niin rahastaa. Tässä on vähän sama, että niin kuin sähköautossa ja bensa-autossa sähköauto maksaa enemmän. Sähköautosta maksaa vain käyttövoimaveron. Tästä on yritetty ties kuinka monta kertaa sekä eduskunnassa että muussakin paikkaa saada nurin, mutta meillä on vähän semmoinen kamreerimainen valtiovarainministeri, joka ajattelee, että vero on vero, siitä ei luovuta. Älä sinut hauku juttua, Jutta tekee erittäin hyvää työtä Euroopassa. Mä en sano Jutasta mitään, mä puhun itse asiassa tästä
Tästä mikä osasto se nyt on, siis finanssiosasto, päättiin. Tiedätkö, mikä mun mielestä oli hirveän hauskaa? No. Mun mielestä oli hirveän hauskaa se, että oikeasti kun sähköautot rupesi niin tulemaan markkinoille, että valtiovarainministeri, tämä osasto, mikä mullekin päättiin nyt, niin näkee, että tämä on tulossa, niin siinä vaiheessa ajoin niin sellaisen muutoksen, että enää ei puhuttu niin dieselverosta, vaan tuli käyttövoimavero. Ja kun käytät mitä tahansa muuta kuin kasvojen polkuautoihin on muuta laitettu sitä, kun siinä käytetään muuta energialähdettä kuin bensiä. Ei, tämä pitää äkkiä informoida ministeriöstä. Kyllä. Tämä on vekoja. Aihepiiristä, joka ei itse asiassa tule vain mielenkiintoista keskustelua, mutta ei varsinaisesti kertoa aiheeseen.